Jani täällä. Ja mä ja Reve oltiin nyt valitse sinun musikaalin edustus tässä Ice Bucket Challengeissa. Ja ALS-tautihan on vakava sairaus, joten toivon, että te kaikki menette lahjoittamaan ALS Associationille tai lukemaan aiheesta lisää internetissä. Ja mehän haastetaan sitten Vermilion Cityn kuumat kaivosmiehet, eli Kipi, Sidi ja Urho. Ja sen lisäksi me halutaan haastaa Apurekoblogin pitäjät, Killa, Nita ja Myy. Ja muistakaahan kaikki sitten hakea meille vielä musikaaliin mukaan. Meillä on haku lokakuun loppuun asti. Moikka! Yeah.